Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Tää on kyllä hauska tapa. Mä tykkään itse kanssa tästä. Tulee niinku ihan erilainen fiilis, kun katsojia on mukana touhussa pelaamassa. Wilde ja hirveät määrät, mutta huonoja osumia. No nyt lähti ruutu tyhjäksi taas. Riittääkö täältä nyt tuurilla? Vihreä putoo alaspäin, ellei täältä nyt... No voidi ottaa ne pois tietenkin. Kappas ei ottanut. Vihreät osuu vielä kerran. Tähän riittää. Päästään ensimmäistä kertaa ottaan matsia, että päästäänkö... Ja täysillä reaktioilla. No niin. 7 portaaliefektiä. Josko se tästä sitten lähtisi. Jos se tästä nyt sitten lähtisi. Nyt voitte YouTuben puolella taas painaa sitä yläpeukkua sieltä. Toivotaan nyt vähän tuuria, että osuisi edes jotain. 190 katsojaa tubessa, 108 katsojaa Twitchissä. Come on! Sieltä se napsahti nuo ainakin... Melkein 100 äksä tulos. Lisää vaan Beckhameita ruutu. Hyvä. Lisää. Ujuu, toi kun olisi saatu hyödynnettyä ton Beckhamin kanssa. Mitä tuolta puuttuu toi ja täältä puuttuu noi. Toi puuttuu tuolta vielä. Ja toi. Come on, please. Tänne näin. Ei riitä vielä. 100 äksä kuitenkin. Tänne näin. Ei. Ja minäkin nauraisin, kun tulee tällaisia hutilyöntejä. Nyt olisi Wilde ja 2 päällekkäisen. Tulu tuli viimettellä hetkellä. Nyt tän... Oi. Sieltä! Kyllä. Kerrankin Tulu osuu oikeaan paikkaan. Jeesus. 200 äksä. Oli just tasan ensimmäinen kerta, kun tää näytti mulle sen, että se oikeesti voi osua jokin muuallekin toi Tulu kuin noitten priimojen päällä. Ei ihan 200 äksä. 250 äksä, kun saadaan niin kimppaporukan kesken kasino arpoa taas se 3 rahoja. Mutta oli ihan jees. Kassa nousi taas sinne 1000 pinta. Otetaan tää vastaan. Ei valiteta, että kerrankin tää peli maksaa jopa meikäläiselle jotain. Oli Sofia ihan tasan tarkkaan ensimmäinen kerta, kun tää maksoi mulle enemmän kuin 100 äksä. Levää näkynyt, mutta kolikko on tullut vaan kerran ja sekin oli se pienin mahdollinen voitto. Joko nyt? Please. Ländäät 1 ison kolikon sinne. Vaikka sitten sen bonuksen. Tämäkin käy. Otetaan tääkin kyllä vastaan. En oo ikinä nähnyt vielä aikaisemmin, että tuolta tulee niinku 3 bonussymbolia. Mä oon nähnyt, että sieltä tulee 1, mutta en 3. Mutta nyt toivomme, että sitä levää sitten tulee ruudun täydeltä ihan perhanasti. Keskimmäiselle mielellään levää heti tähän alkuun. Levää. Enemmän levää. 1 ja 5 riilin levää, please. Tää jää huonolta näyttää. Ja mielellään levää 2-3-4 riili. Tuolla suti ohi. Pieneksi jäi 10 äksä vähän reilu, 11 äksä. Voi. Tämä bonussymboli on kyllä, se on syvyysmiina joo, mutta... Hyvä! Anna 4 sinne vielä. Puti pari kertaa ohitte.
Tämän on oltava parempi kuin kymppiäksi. Tämä on 60x ja... Tämä ei ole varmaan kyllä yhtään mitään tällä menolla. Huonolta näyttää. 0x. Pakko tulla jotain. Kärväytti se 4x, mutta... Ei ihan pääse sinne 60x. 20x, oli se enemmän kuin äsken. Nyt tarvittaisi sitä levää lisää jollekin ruudulle, mutta ei. 21x. Melkein 22x. Seuraava on jo 30x. Hyvät paikat. Nyt kärväytät kolikot sinne näkyville. Kunnon kolikko, iso kolikko, isompaa, tonnin kolikko. No satkukin on ihan jees, tää on jo ihan ok. Annetaan tälle mahdollisuutta vielä lisääkin tälle ratsorille. Iltavuoro. Otetaan lisää Red Bullia. 208€. Ja nyt niitä kolikoita lisää mielellään. No Wildikin käy. Kihahti taas. Ja lisää levää tähän kolmannelle riilille. Ja uudestaan. Nyt sitten pakko olla. Come on. Näytä peli mahtisi. 10. 13. 14. Ja 15. 30. 30. Balanssi lähti kuitenkin niin kuin tekemään tuollaista lisää levää vaan. 5. More levä. More bed. Ei kun vielä... No... Prima. Kolmos neloslainille nyt tuolta ylhäältä alkava levä. Tosta noin. Jaha, nyt tää alkoi niinku kompottamaan. Kakkos-kolmoslainille ylhäältä alkavat levät nyt. Please. Kakkos-kolmos. Tosta noin. Tosta lähdetty. Wildi! Ei. Missä ne kolikot nyt on, kun niitä tarvitaan? Levää, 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 levää. Levä, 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 levä. Just näin. Loppumattomat spinnit. Ajattelin, että nämä maksaa kaikki. Lisää levää. Nyt olisi kihaduksen paikka. Nyt se kolikko sieltä, please. Kolikko, nyt! Kolikko, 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 please! God damn, please! Ei. Bonus. Ei. Ai ai, kun olisi tullut tuota sinistä delfiiniä, niin... Se olisi jo vähän edes maksanut. Nyt jäi kolikot kyllä puuttuun kokonaan. Sofia tästä osu muutama voitto peräkkä. Ja mielellään se plus-symboli tonne sitten vielä. Nyt tulee 3 bonus-symbolia ja plus-symboli. No ei tulee 3 bonus-symbolia vaan. Näin. Ja tämä on sitten 30x, koska se viime kertainen bonus oli vaan 20x, eka oli 10x, niin tää on nyt 30x. No joo. No joo, täällä näyttää levää nuolevan ihan hyvin. Tähän keskimmäiselle riilille vielä levät, niin ollaan kyllä erittäin tyytyväisiä. Ekalle riilille ja keskimmäiselle nyt. Please. Please. No Wildeilla saadaan edes jotain. 6x. No hyvä, tonne tuli levää tänne. Pelasti.
Lisää sitä levää tänne alkuun. Nyt riittäis kolikkokin tänne, joku satasen kolikko 9x, niin johan kihahtais. Ok, 11x, vaikkei tossa ole paljon niitä, niin tää jo maksaa. Ja levät tuli sinne lisää levää vaan. Kamaan paukuta sitä levää sinne. Nyt kertoimet nousee aika hemmetin hyväksi sitten jo. Ja vaan linjavoitot puuttuu meiltä. Hyvä, toikin on jo hemmetin hyvä 14-kertaisen. Tämä on todella hyvä jo 14-kertaisen. Lisää levää, lisää. Ja levän takaa kolikkoa mielellä. No, tuolta tulee osuma. Joo, 15x. Lisää. Tarvitaan tuota levää vielä kakkos-kolmosriilille. Juu, nyt alkaa muuten sit kertoimet olla ja sit tässä ihan just sellatteet, että alkaa jo itseäkin hirvittää täällä. Please. Olikkoon hei nyt sinne jumalauta 19 kerran. Trolli. No, 100x vähän reilu. Otetaan nyt toi vastaan. Niin oli kyllä. Yläkohtaus oli lähellä jo. Otetaan tuo vastaan. Ja sieltä, no niin, nytkö, vitosen jytkyllä, kamaan, kärväytä nyt, hiuas lämpeeksi. Joo, kärväyttää se alhaalta ainakin 2x pullain. Ihan hyvän näköistä on nyt. Ja nyt vaikka vihreäksi, no. Joo, se on siinä. Mennääs kattoo 8-kertoimella, miltä näyttää bonus. Vieläkö otetaan Hades? Nyt mulla saattaisi olla kärvähdystoiveita Hadeksellekin, mutta... Nyt olisi kärvähdystoiveet Hadekselle. 8-kerroin alkaa olla jo aika lailla kohdallaan. Nyt mennään Hadeksella. Mennään vaan. Aivan sama, jos ei tää nyt maksa, niin... Vihreät sitten jumalaksi, niin se on siinä. Kyllä. Ei. No, on se. Jotain kuitenkin. On se re-triggeri. On se re-triggeri heti ensimmäisellä pyöräytyksellä kuitenkin. Ja nyt sitten sitä full-linea. Siniset. Määräs vieläkin. Vähän niin kuin lämmittää vasta. 12 kerran. 13 kerran. 5 pinniä aikaa. Siniset nyt. Come on. Pullaini sinistä. Wildi tonne. 14 kerroin. Siniset siitä nyt. Uustosta kerroin. 2 pinniä aikaa. Siniset, please. Come on. Ei vieläkään. Wildi. Ai, kun... Meni toi... Jaa, kyllä siellä... Hurruttaa sieltä vielä, kuule, re-triggeri. Nyt olisi sitten täyskerroin. Come on. Paukuta sinne nyt sellainen kunnon jytky, please. Come on, 20 kertoimella. Punaiset, kypärä. Kypäräksi, okei, okay. Wildi. Tosta. Et vieläkään. Pff.
Hiliset, please. No fullaini tota. Vihreät. Vihreät ja Poseidoniksi. Ei kypäräksi. Ei. Ei tule enää mitään. No siniset siitä nyt vielä kerran. Kaksi fullainia. Come on. Why do you do this to me? Ei riitä vielä, mutta oli hyvä voitto. On hyvä voitto, on hyvä voitto, on hyvä voitto. Ei siinä. Purkkeja nyt kaksi siihensi. Samaan. Vielä toinen. Kolmas. Mansikkaa olisi siinä ja ihan ok, toi jää tuolta nyt pois. No hyvä, tuli yksi lisää. Come on! Diskopallo nyt. Järkkäin menee vielä. No mitä? 40 spinniä jäi tänne. Tää varmaan ottaa ne pois. Nyt se purkki sinne, please. Mustikka. Nyt! No joo, hyvin tuossa. No, tosta saadaan jo ihan hyvällä kertoimella. Nyt, please, kerrankin. Kasinon jumalat, olkaa meidän puolellamme. Let's go. Ja pysytte siinä nyt lähekkäin. Tohon noin, tohon. Neljäs purkki. No niin, hyvä. Nyt olisi chanssit. Jos nyt kerrankin tuohon ylös. Edes vähän sieltä. Ja järkkäin ollaan taas, hyvää. Nyt alkaa olla. Ja sitten menette vasemmalle molemmat yhden askeleen. Yksi askel vasemmalle. No tämäkin käy. Ja nyt molemmat vasemmalle. Vasemmalle molemmat. Molemmat vasemmalle. No. Tää nyt vähän lagaa. Jatkuu vielä ylemmäs taikka ylemmäs molemmat. Joo, ylös molemmat. Älkää menkökö ylös. Tohon vierekkäin. Ei. Please. Ylös. Ylös. Ei. Oi. Siinä on nyt sitten. Nyt alkaa näyttää vasemmalle ja ylös. Juu. Ei, jälkää menkö karkuun toisistanne. Vierkkään, please. Please. Vasemmalle. Ylös. Ylös oikee vasen. Siihen niin. Kasa. Yes! Kyllä! Pam. Ja pam. Pam. Ja hyppäätte kimpassa sinne ja sä tuut sieltä vasemmalle yhden. Kaksi pyöräytystä jäljellä. Nyt ne pitäisi mennä niin kuin kasaan kaikki ja siinä on niin kuin, nyt on sellainen kotiutuksen mahdollisuus tässä. Sinä. Mulla muuten asuu yläkerrassa. Nyt kasa, please. Vierekkää nyt vielä. Juu. Harvi, ettei noin 11x osu siihen vielä. Katsokaa noita purkkeja, siinä on sellainen niin kuin ihan jättimäisen kärvähdyksen mahdollisuus ihan kohta. Tää kasinokin menee jumi. Please. Oi,
oi, nyt menette ihan vierekkäin, please. Ei. Mansikat, 10 ja 20 siellä vierekkäin. Ei, siihenkö loppuu? Katsokaa mikä äksättää alaspäin. Olihan tää nyt. Olihan tää, no otetaan tää nyt vastaan. Ei lähdetä tota, mutta 7-22-12-13. Tuhatäksä. Kitsin. On Merlinia koetettu. Ei sitten edes tiisannut. Tää on sentään tiisannut jo 5 vai... Oi nyt! Harmi, ettei ollut toi Faaraa tuolla alussa. Pakko tulla re-triggeri. Neljä. Never re-trigger. Why don't you re-trigger us, please? Give me the re-trigger. Räksä. Koppi. Funk you game, funk you. Eikä tullu edes kolmosia vielä. 790 kertaa 0,2 on 158 euroa. Kolmas bonus. Nyt jos et anna re-triggeriä, niin mä vaihdan peliä. Kuningattarikki hävisi. Ei jumaleisson. No ihan hyvä. Taas sellainen 170. Olisi nyt neljännen voinut antaa edes. En mä Paasakki osaa sanoa. Kyllä mä nyt tälle vielä spinneen annan, kun tää maksoikin jotain kuitenkin. Tää oli paras näistä. Melkein 50. Ja neljäs bonus. Gordon Ramsay ja ruutu täyteen. Nyt! Nyt jytkähtää. No kuudennella spinnillä tulee. Ei tule mitään. Ei re-triggeri edes. Okei, nyt näyttää ihan ok. Toinen re-triggeri vielä. Please. Jai, kun olisi ollut räksä. Purko! Re-trigger, come on, please. Please. Balanse-alttari. Pullruutu kurko, come on! Eikös tää nyt oo jo kotiutuksen verran? On. Ja. Tää oli kotiutus. Chi-ching, chi-ching, ching-ching, ching. Nice! Ja vielä re-triggeri siitä. Hehehe.
elepaa. Ja Gordon Ramsaytä 2. Kaksi kautta kolme kotiutus näistä kimppadepoista. Tää tiistai vaan tuntuu sopivan kimppadepohommiin aika hyvin. Hyvä me. Helppoa rahaa. 3270 kolikkoa kertona 0,20, 654, 4329,92, eli potiutus.